Oikein hyvää iltapäivää. Mun nimeni on Katinka Käyhkö ja työskentelen Itä-Suomen yliopistossa. Päätehtäviini kuuluu tällainen yliopistoallianssiyhteistyö, eli JUFE tulee sanoista Young Universities for the Future of Europe. Se on yksi monista eurooppalaisista yliopistoalliansseista ja siihen kuuluu Itä-Suomen yliopiston lisäksi 9 muutakin yliopistoa. Ja yksi minun mielestä kaikkein hienoimmista JUFEn jutuista on tämä JUFE Academy. Tämä on 2 kertaa vuodessa tapahtuva nippu eri jäsenyliopistojen tuottamia luentoja, jotka tarjotaan sitten ilmaiseksi ihan kaikkien kiinnostuneiden käyttöön. Suurin osa näistä luennoista on englanniksi, mutta koska meillä on 10 maasta ihmisiä ja kaikille englanti ei ole se ykköskieli, niin yritetään sitten aina huomioida myös, että olisi jotain omankielistäkin tarjolla. Ja tänään meillä on hieno mahdollisuus kuunnella korkeatasoinen luento ihan omalla suomen kielellä. Meillä on luennoitsemassa varsin uunituore tohtori, herkkyystutkijaksikin jo tituleerattu Anne Airaksinen. Ole hyvä, Anne. Kiitoksia ja tervetuloa paikan päällä Joensuussa osallistuvat ja siellä linjojen päässä osallistuvat myös. Ja minä olen tosiaan Anne Airaksinen ja olen tätä herkkyyden teemaa tutkinut tässä viimeiset 5 vuotta. Toukokuussa väittelin. Väitöskirjani on tämän näköinen. Väitöskirjani kantaa nimeä Inhimillinen herkkyys, kadotettu voimavara tehokkuuden aikakaudella. Moninaisen toimijuuden merkitys matkalla kohti kestävämpää hyvinvointia. Ja väitöskirjahan löytyy ihan avoimesti verkosta saatavilla. Ja työkseni toimin tällä hetkellä Karelia ammattikorkeakoululla opettajana. Ja tutkimuksethan mulla jatkuu edelleen. Teen postdoc-tutkimusta tämän saman aihepiirin parissa täällä Itä-Suomen yliopistolla vierailevana tutkijana. Ja sen haluaisin tähän alkuun todeta, että aiempi herkkyyteen liittyvä tutkimushan on ollut Suomessa toistaiseksi ihan huomattavan vähäistä. Ja se, millä tavalla herkkyydestä on puhuttu, on ehkä sellaista yksilöpsykologista näkökulmaa. Ja minun tutkimuksessa nyt sitten yhdistyy tämmöinen yhteiskunnallinen ja kasvatustieteellinen näkökulma. Ja nyt haluaisin kertoa teille näitä minun tutkimustuloksia ja havaintoja erityisesti siitä työelämän näkökulmasta. Ja meillä on aikaa tuonne 4:30 asti, niin toivon, että sinne loppuun jää sitten aikaa vähän ajatusten vaihdolle. Joo, mutta tervetuloa vielä kerran kaikille ja katsotaan saanko tästä näitä dioja vaihtumaan ja muita teknisiä asioita eteenpäin. Eli tässä näette nyt tämän päivän luennon otsikkorungon. Ja tässä on nyt tosiaan nämä pääpiirteet, mitä on tänään tarkoituksena käydä. Näette ne otsikkotasolla. Ja meillähän on käytössä chatti, jonne saa kommentoida. Ja ehkäpä Katinka tarvittaessa chatista voi tehdä nostoja. Saatan niitä jossain kohtaa tiedustella, että onko minkälaisia kommentteja tullut. Mutta nyt voitaisiin mennä siihen päivän polttavaan kysymykseen, johon otaksun, että aika moni teistä ehkä omalta osaltaan jo tietääkin vastauksen ja perustelut, mutta jospa minä tässä perustelen tutkimusnäkökulmasta vähän lisää. Noin. Miksi herkkyydestä on tärkeää puhua juuri nyt? Miksi se on erityisen tärkeää juuri tässä ajassa? No, Työterveyslaitoksen tutkimuksen mukaan nuorten työuupumus on 2-kertaistunut 5 vuodessa. Ja joka 4. suomalainen on vähintään kohonneen työuupumuksen riskissä tai on jo todennäköisesti työuupunut. Ja samalla toki ne menetetyn työpanoksen kustannukset on miljardeja.
Ja työhyvinvoinnin vahvistamisesta on tullut myös kansallinen tavoite. Meillä on kilpailua työ- ja opiskelupaikoista ja ehkä jopa kovempaa kilpailua kuin koskaan aikaisemmin. Ja toki jo nuoret joutuu kohtaamaan nämä kilpailuyhteiskunnan ja pärjäämisen kulttuurin vaatimukset ja joutuvat ylläpitämään näitä suoritusnormeja, jotka meillä on täällä vakiintuneet. Ja nämä vaatimusten paineet konkretisoituu toki myös hyvinvoinnin tilastoissa. Työuupumus on lisääntynyt ja psyykkiseen hyvinvointiin liittyvät syyt vie yhä useampia työelämän ulkopuolelle. No, nämä tämmöiset yhteiskunnalliset vaatimukset ja ihanteet toki suuntautuu kohti yksilöä, joka tietenkin mielellään pyrkisi mukautumaan niitä kohti. Ja voi olla niin, että tämmöisestä äänekkäästä ja tehokkaasta näkyvästä toiminnasta palkitaan, mutta sitten puolestaan hiljaisemmat ja harkitsevammat ja herkemmät saattaa jäädä jalkoihin. Eli toisin sanoen nämä yhteiskunnalliset ihannekansalaisen ominaisuudet saattaa, ja ne ovatkin liitoksissa siihen yksilön persoonaan. Esimerkiksi juurikin tuo tuommoinen ulospäin suuntautuneisuus ja sosiaalisuus saatetaan mieltää semmoiseksi tavoiteltavaksi ominaisuudeksi. Mutta meitä on monenlaisilla ominaisuuksilla varustettuja, ja voi olla niin, että nämä ihanteellisina yleisesti pidetyt ominaisuudet onkin sitten ristiriidassa yksilön henkilökohtaisten piirteiden kanssa. Mutta silti se yksilö voi ottaa kantaakseen vastuuta niiden ulkopuolisten odotusten täyttämisestä ja saattaa myös kokea painetta siitä, että pitäisi muuttaa itseänsä toisenlaiseksi. Ja sen takia mielestäni on ihan tosi aiheellista kysyä, että suosiiko nämä meidän yhteiskunnan toimintaympäristöt, kuten vaikkapa erilaiset työelämän toimintaympäristöt, erityisesti tietyn tyyppisiä ihmisiä. Ja ihan yhtä lailla on minun mielestä aiheellista miettiä myös sitä, että onko tämä tietynlainen kuva tämmöisestä ihanne-ihmisyydestä realismia, vai onko se ehkä jonkunlainen tavoittamaton myytti tai jonkunlainen kangastus jostakin sellaisesta, jota ei ehkä koskaan edes pystytäkään saavuttamaan. No sitten on vielä sekin, että näennäisesti samankaltaisista lähtökohdista huolimatta nämä yksilölliset kokemukset saattaa hyvinkin merkittävästi poiketa toisistaan. Esimerkiksi meidän paikalla ja linjoilla olevien henkilöiden kokemukset voi olla hyvinkin paljon toisistansa poikkeavia, vaikka lähtökohdat sinänsä ovat näennäisesti samanlaiset. Ja näin ollen myös siihen opiskelu- ja työhyvinvointiin voi vaikuttaa sellaiset tekijät, jotka ei välttämättä nouse esille siinä valtavirrassa. Ja tällä luennolla pyrin avaamaan näitä tämmöisiä monenlaisia kokemusmaailmoja, jotka ehkä ovat monelle teistä hyvinkin tutuun kuulosia, koska herkkyyshän koskettaa meitä kaikkia, vaikka se saattaa välillä jäädä näkymättömäksi tai tulla väärin ymmärretyksi tai kokonaan ohitetuksi. Ja kenelle tämä luento on nyt sitten suunnattu? Minä uskon, että näistä sisällöistä voi hyötyä erityisesti esimerkiksi esihenkilöt, HR-ammattilaiset, opettajat, kasvattajat, asiakastyötä tekevät ja kaikki ihmisten parissa toimivat, kohtaamistyötä tekevät ja totta kai myös oman herkkyytensä tunnistaneet. Ja tässä kohtaa haluan sanoa sen, että nämä väitöstutkimukseen osallistuneet itse toivoivat, että tämä tietous herkkyydestä laajenisi erityisesti kasvatus, opetus, terveydenhuolto ja sosiaalialoille sekä johtamiseen ja esihenkilötyöhön. Ja totta kai minä toivon, että tästä kaikesta, mitä tulen kertomaan, on hyötyä myös itseymmärryksen lisääjänä. Ja totta kai toivon, että myös niitä uudenlaisia näkökulmia avautuu tämän luennon myötä.
No sitten tavoitteet tälle tämän päivän sessiolle on seuraavat. Ajatuksena on se, että tämän luennon jälkeen osallistuja ymmärtää, mitä herkkyys tarkoittaa tai mitä sillä voidaan tarkoittaa ja miksi siitä kannattaa puhua työelämässä juuri nyt ja tänään ja ajankohtaisesti. Ja lisäksi osallistuja tunnistaa, että miten työympäristö voi tukea tai tukahduttaa herkkyyttä ja sen tuomia mahdollisuuksia. Ja hahmottaa herkkyyden yhteyden työssä jaksamiseen, osallisuuteen ja henkilökohtaisen potentiaalin hyödyntämiseen. Ja on saanut ideoita monimuotoisuutta arvostavan ja inhimillisen työelämän rakentamiseen. Siinä pientä pohjustusta nyt tästä aiheesta ja seuraavana lähdetään tutkailemaan näkökulmia siihen, että mistä me oikeastaan puhutaan, kun me puhutaan herkkyydestä. Mistä siinä on kyse? Kerron tässä ensin, että miten siinä omassa tutkimuksessani olen pyrkinyt määrittelemään tätä herkkyyttä. Eli kyseessä on synnynnäinen ja neurobiologinen ominaisuus. Se on syntymästä lähtien meissä kaikissa tavalla tai toisella ja se on osa yksilöllistä temperamenttia ja persoonallisuutta. Tutkimuksessani en kuitenkaan halunnut sitoutua tämmöisiin yksittäisiin tietynlaisiin määritelmiin herkkyydestä. En keskittynyt herkkyyden mittaamiseen tai todentamiseen tai siihen mahdollisesti liittyvien diagnoosien analysointiin, vaan pyrin tutkimaan tätä herkkyyttä moniulotteisesti. Ja nämä, ketkä osallistuivat siihen minun tutkimukseen, määrittelivät itsensä herkiksi, eli siinä oli tämä itsemäärittelyn näkökulma mukana. Ja herkkyydellä ajattelen olevan monenlaisia ulottuvuuksia tai muotoja. Ja ihmiset on toki synnynnäisesti moninaisia ja erilaisia herkkyydeltään, ja tähän sisältyy toki ne biologisesti määräytyneet taipumukset, vaikkapa siinä, että miten siihen omaan ympäristöön reagoidaan. Ja näitä yksilöllisiä herkkyyseroja on muuten sekä ihmisillä että eläimillä. Ja itse asiassa tämmöistä korkeaa herkkyyttä tai herkkyystaipumusta on tuolla kansainvälisessä tutkimuskirjallisuudessa kuvailtu ihan jopa tämmöiseksi lajikohtaiseksi selviytymisstrategiaksi, joka auttaa siihen, että mahdolliset uhkat voidaan havaita ajoissa ja lajitovereista voidaan huolehtia entistä paremmin, mutta tämän tämmöisen korkean herkkyyden todetaan kuitenkin olevan hyödyllinen ainoastaan silloin, kun nimenomaan vähemmistö lajin yksilöistä on tämmöisiä korkeasti herkkiä. Et mikäli kaikki olisi samanlaisia, niin silloin tästä ominaisuudesta ei olisikaan tässä mielessä vastaavaa hyötyä. No, mutta tutkimuksen teon myötä mulle alkoi tulla tarve laajentaa tätä ymmärrystä herkkyydestä myös tämmöisenä niin kutsuttuna yleisinhimillisenä ominaisuutena. Ja ajattelen, että tällöin se kattaa näitä ihmisenä olemisen ulottuvuuksia. Voidaan puhua vaikka haavoittuvuudesta tai myötätunnosta tai sitten tämmöisestä keskinäisriippuvuudesta toisten kanssa ja vastavuoroisuudesta ja toki myös empatiakyvystä, esimerkiksi tämmöisistä asioista. Ja tästä minä käytän ilmaisua inhimillinen herkkyys. Ja tämmöinen ajatus inhimillisestä herkkyydestä toki viittaa tietyllä tapaa siihen semmoiseen yleisinhimilliseen ominaisuuteen ja sen myötä johonkin, jota meillä kaikilla on jossakin määrin, mutta se ei kuitenkaan poista sitä biologista perustaa, mikä sillä herkkyydellä on, eli niitä yksilöllisiä herkkyyseroja ja sitä, että ihmiset on yksilöllisiä ja synnynnäisesti erilaisia herkkyydeltään. Mutta tässä omassa tutkimuksessani olin siis kiinnostunut herkkyyden kokemuksista ilman, että aloin mitata tai rajata tietyn määritelmän kautta sitä, että mitä herkkyydellä tarkoitan. Ja tällöin me saatiin sellaisia herkkyyden kokemuksia kasaan, joihin liittyi tämmöisiä voimakkaita ja vivahteikkaita aisti- ja tunnekokemuksia. Eli ne oli yhteisiä tutkimukseeni osallistuneille, jotka sitä herkkyyttä itsessään kokivat.
ja ylipäänsä se taipumus kokea voimakkaasti asioita ja tilanteita. Sitten siihen liittyy toki tämä aisti- ja tunnekokemusten tuottama kehollinen reagointi ja asioiden ja tilanteiden ja erilaisten tapahtumien tämmöinen prosessointi, syvällinenkin prosessointi siellä omassa ajattelussa. Ja voisin veikata, että moni teistä on kuullut puhuttavan erityisherkkyydestä, joka on ollut viime vuosina pinnalla ja tutkimuskutsussa itsekin käytin aluksi etenkin tätä erityisherkkyyden käsitettä, mutta lisäksi hain mukaan myös tämmöisiä henkilöitä, jotka jollain tasolla ovat tunnistaneet herkkyyttä itsessään. Eli sillä tavalla oli laaja se osallistujaskaala ja tällöin sain mukaan myös heitä, jotka ihan sanoivat mulle sitä, että he ei aiemmin uskaltautuneet mukaan, koska he miettivät sitä, että ovatko he nyt oikeastaan erityisherkkiä vai eivät, vaikka herkiksi itsensä tunnistivatkin. Vielä jatkan vähän tästä yksilöllisestä herkkyydestä ja vähän tämmöisiä huomioitavia asioita käsitteistä, joihin minun mielestä liittyy tosi tärkeitä huomionarvoisia asioita, koska se, millä tavalla me puhutaan tästä herkkyyden ilmiöstä ja miten me sitä kuvailemme, on totta kai tosi tärkeää. Ja popularisoidussa tietokirjallisuudessa ja puhekielessä tästä herkkyydestä saatetaan puhua ihan tyystin eri sanoilla kuin sitten tieteellisissä tutkimusteksteissä. Esimerkkinä vaikkapa se erityisherkkyyden käsite, joka siis on tullut tutuksi näistä Elaine Aronin suomennetuista tietokirjoista. Siellä alkuperäiskäsite on tämä Highly Sensitive Person, HSP-lyhenne. Mutta tämmöistä ei kuitenkaan sit oikein löydy niistä hänen tutkimusteksteistä. Mutta sitten sieltä löytyy Aronilta sellainen kuin Sensory Processing Sensitivity, SPS-lyhenne, joka voidaan suomentaa aistitiedon käsittelyn herkkyydeksi. Mutta että asia ei olisi liian yksinkertainen, niin ei tässä vielä kaikki, vaan ihan kansainvälisellä tutkimuskentällä sitä herkkyyden aihepiiriä on kyllä käsitelty tämän lisäksi myös monin muin eri käsittein ja toki myös useiden muidenkin tutkijoiden toimesta. Ja se on ihan mielenkiintoista, että löytyy tällainen jäsennys, jossa tämmöinen niin kutsuttu herkkyys ympäristölle, environmental sensitivity, kokoaa allensa useita erilaisia viitekehyksiä. Ja sen alta löytyy muun muassa myös tuo mainittu Aronin aistitiedon käsittelyn herkkyys. No entä sitten meillä Suomessa? Täällähän tämmöinen herkkyyteen ja yksilöllisiin herkkyyseroihin liittyvä tutkimus on ollut toistaiseksi huomattavan vähäistä, niin kuin tuossa ihan alussa jo tulin maininneeksi. Ja myös se aiheeseen liittyvä käsitteistö on näin ollen myös vakiintumatonta. Ja tämä asia on ollut pinnalla suurelta osin, ainakin tämän Aronin suomennetun tietokirjallisuuden pohjalta, josta siis myös tuo erityisherkkyyden käsite on sitten vakiintunut suomen kieleen. Mutta minun oman tieteenalan näkökulmasta, joka on siis sosiaalipedagogiikka, koen tuon erityisherkkyyden käsitteen ehkä sikäli hieman ongelmalliseksi, koska siihen liittyy tuo erityissana. Ja sanavalintana ajattelen niin, että se lähtökohtaisesti ehkä rajaa sen erityisyyden joksikin, joka on normista poikkeavaa. Ja tämä minun tutkimusnäkökulma on kuitenkin yleinen, ei siis marginaalinen tai erityinen, mutta tämä ominaisuus, herkkyys, sehän on siitä huolimatta todellinen ja yksilöllinen, vaikka siihen liittyvät ilmiöt saattaakin olla tämmöisiä sosiaalisesti ja kulttuurisesti rakentuneita. Se ei poista sitä, se ilmiöpohjainen tarkastelu, etteikö siellä olisi sitten taustalla tämä ajatus synnynnäisestä yksilöllisestä herkkyydestä. Ja minä koen tärkeäksi painottaa sitä, että tämä minun tutkimuksen näkökulma ei suinkaan kiellä tai poissulje sitä herkkyyden biologista perustaa, vaan päinvastoin se avaa tälle ilmiön tarkastelulle laajemman näkökulman tämmöisessä sosiaalisessa ja kulttuurisessa ja yhteiskunnallisessa kontekstissa. No,
kukaan meistä ei toki elä tyhjiössä, vaan meihin vaikuttaa nämä yhteiskunnalliset ja kulttuuriset arvot ja asenteet, normit ja ihanteet ja sosiaaliset odotukset ja niin edelleen. Ja näin ollen myös nämä yksilölliset herkkyyden kokemukset liittyy aina siihen, että minkälaisia on esimerkiksi nämä meidän omaksumat kulttuuriset normit ja odotukset. Nämä kokemukset on tosi tärkeitä, koska se, minkälaisia kokemuksia me saamme, ohjaa niitä meidän käsityksiä, myös siitä meidän omasta herkkyydestä ja meistä itsestämme. Ja totta kai se ohjaa myös sitä, että millä tavalla me toimimme siinä omassa toimintaympäristössämme. Ja kyllä voisi sanoa niin, että tämmöinen yksilöllinen herkkyys on yksi ulottuvuus, joka rakentaa sitä yksilön sosiaalista todellisuutta. Eli tämä herkkyys ei ole ainoastaan yksilön henkilökohtainen sisäinen tunnekokemus tai ominaisuus, vaikka se on myös sitäkin. Mutta lisäksi sitä voidaan tarkastella myös tämmöisenä ilmiönä, joka muotoutuu yhteiskunnallisissa ja sosiaalisissa ja kulttuurisissa konteksteissa. Eli siinä, miten se herkkyys nähdään ja miten sitä tulkitaan ja minkälaisia merkityksiä sille annetaan ja miten se kohdataan. Ja nämä asiat vaikuttaa todellakin aivan yksilötasolla tuntuvasti. Ja tämmöiset aikakauden ihanteet vaikuttaa toki myös osaltaan siihen, että miten siihen herkkyyteen suhtaudutaan. Ja tällä on sitten taas vaikutuksensa siihen yksilöön. Aiemmin tuli jo mainittua siitä, että tuossa tutkimuksessani minua kiinnosti nämä herkkyyden yksilölliset kokemukset. Eli tämmöinen kokemustaso, halusin päästä siihen kiinni. Eli ne henkilökohtaiset ja subjektiiviset kokemukset. Ja toki niihin voi liittyä tämmöisiä kollektiivisia merkityksiä ja semmoista yhteistä ymmärrystä ja yhteisen ymmärryksen luomista. Ja nämä kokemuksethan on tämmöisiä aika- ja paikkasidonnaisia. Ne aina liittyy johonkin aikaan ja paikkaan. Ja esimerkiksi tässä kontekstina on tämä nykyyhteiskunta ja sen erilaiset toimintaympäristöt ja erityisesti tämä työelämä ja työelämän ympäristöt. Ja siellä tutkimusaineistossa tämä työelämä painottuikin todella merkittävänä kontekstina, jonne niitä herkkyyden kokemuksia todella paljon liitettiin. Ja osallistujat kertoi paljon näistä työelämäkokemuksistaan. Ja niihin päästään vielä tässä tämän luennon aikana. Tässä haluan näyttää tämmöisen kuvan, jossa on pyrkinyt jäsentämään näitä herkkyyden tarkastelutasoja, mitä tuossa jo vähän puheessa avasin, mutta tässä vielä sama tämmöisenä yksinkertaistettuna kuvana. Eli täällä on keskiössä tuo synnynnäinen ja biologisesti määräytynyt herkkyys, ja se on se kantava ajatus. Eli meillä jokaisella se herkkyys ilmenee omalla tavallaan ja sillä on moninaisia ilmenemismuotoja. Mutta ei kuitenkaan voi olla niin, että herkät ihmiset olisi kaikki keskenänsä samankaltaisia, vaan on sitä moninaisuutta siellä. Ja siksi tuossa kuviossa on toisena nämä yksilöllisen herkkyyden monimuotoiset ilmentymät. Ja kolmanneksi olen sijoittanut tuon uloimman ympyrän, eli sen inhimillisen herkkyyden, josta puhuin, sen joka on minun käsityksen mukaan jollakin tavoin universaalia ja semmoista yleisinhimillistä. Eli on monenlaisia ulottuvuuksia ja tarkastelutasoja, joiden kautta sitä herkkyyttä voidaan tarkastella. Ja tämä kuvio sisältää ajatuksiani siitä, että millä tavalla herkkyydestä, millä tasoilla siitä voidaan puhua ja mistä oikein puhutaan, kun puhutaan herkkyydestä. Ja jos tuo kansainvälinen tieteellinen käsitteistö ja siihen liittyvät alkuperäisartikkelit kiinnostaa, niin kannattaa etsiä taustatietoa täältä minun väitöskirjan sivuilta, ja sieltä löytyy liitteenä nämä tähän mennessä julkaistut artikkelit, jotka on siis kaikki avoimesti verkossa saatavilla. Ja löytyy myös tuolta väitöskirjan liitteestä ne artikkelit tosiaan, eli sitä kautta pääsee sitten myös alkuperäislähteiden äärelle.
Mutta ehkä voitaisiin siirtyä tuosta herkkyyden määrittelystä nyt sitten tähän kontekstiin, eli näihin yhteiskunnan toimintaympäristöihin. Näitähän meillä voi olla hyvinkin monenlaisia ja tänään lähemmässä tarkastelussa se työelämä, mutta esimerkiksi koulu, oppilaitos, harrastukset ja niin edelleen. Ja tosiaan, kuten todettua, niin tämä työelämä painottu siellä minun tutkimusaineistossa todella vahvasti osallistujien itsensä kertomana. Eli se oli siis erityisen merkittävä toimintaympäristö näiden herkkyyden kokemusten kannalta. Ja puhutaan siitä, että tuo tuottavuus ja tehokkuus on tärkeää. Ja meillä on se kilpailu käynnissä näistä työ- ja opiskelupaikoista. Me kannetaan näitä kilpailuyhteiskunnan paineita ja tavoitellaan niitä suoritusnormeja jopa uupumiseen saakka. Asenteiden kerrotaan koventuneen. Ja onko se sitten niin, että ihmisen täytyy olla tietynlaisilla ominaisuuksilla varustettu, että hän voisi pärjätä, saatikka menestyä tämän kaltaisessa ympäristössä? Mutta siitä päästään kysymykseen, että entäs jos nämä tietynlaiset ominaisuudet, ehkä ihanteellisinakin pidetyt, ovatkin ristiriidassa yksilön henkilökohtaisten ominaisuuksien kanssa. Ja nyt se, että onko se herkkyys nyt sitten yksilön näkökulmasta, yksilön ominaisuutena tämmöinen myönteinen ja hyödyllinen, toivottu asia vai pikemminkin ei toivottu, määrittyy tutkimuksen perusteella näiden sosiaalisten suhteiden vaikutuksesta. Eli toisaalta se herkkyys voi olla suuri voimavara kokijalleen, joka auttaa esimerkiksi kykyyn tuntea asioita syvemmin, mutta toisaalta se voi tutkimustulosten mukaan olla myös tämmöinen kuormituksen ja ehkä jopa häpeän lähde, jonka ei koeta soveltuvan niihin työelämän ihanteisiin. Ja se, kummasta lopulta on kyse, määrittyy sitten osaltaan niiden aikakauden arvojen ja ihanteiden viitoittamana ja toisaalta myös sen kautta, että millä tavalla yksilö on ehkä saanut sitten elämässään tukea sille hänen omalle olemisen tavalle. Ja tosiaan niin kuin tuossa alussa jo tuosta chatista olikin vähän puhetta, niin sitä chattia saa minun puolesta ihan mieluusti käyttää ja kommentoida ja siellä tuoda esille omia ajatuksia, jos siltä tuntuu. Ja toki myös täällä paikan päällä saa kommentoida. Ja näytän tässä nyt seuraavaksi sieltä tutkimusaineistosta muutamia sitaatteja, jotka osaltaan tuo esille sitä herkän kokemusmaailmaa ja jotka myös ehkä sitten tavalla tai toisella kiinnittyy sinne työelämän konteksteihin. Luen näistä osan ääneen. Mulla on näitä 3 dian verran. Kaikkea en lue, mutta te näette tästä. Mun olisi ainakin vaikea lähteä vaikka työpaikalla kertomaan, että joo, mä oon tämmönen erityisherkkä. Siitä tulee semmonen heikko vaikutelma tai jotenkin semmonen, että se on heikkous. Kyllähän sitä välillä taistelee tai ajattelee, että pitäisi olla tietynlainen ihminen. Ei pitäisi olla niin semmonen herkkä. Kun huomaa, että ei jaksa, niin sitten ajattelee sitä, että miksi en jaksa, että miksi kaikki muut jaksaa. Miten voi olla, että en jaksa olla 5 päivää siellä töissä? Miksi tarviin tämmöisen, että pitää tehdä 4-päiväistä työviikkoa, jotta jaksaa? Tuntemukset siitä, että olen jotenkin vääränlainen, ovat olleet voimakkaita.
Mutta olen kuitenkin pohtinut sitä, miten paljon vaikeampaa tämä kaikki olisi todennäköisesti ollut, jos olisin poika. Herkkyys mielletään feminiiniseksi, joten tietyllä tavalla herkkyyteni ja rauhallisuuteni on yleisesti ymmärretty positiiviseksi etenkin kouluympäristössä. Suurin osa elämästä on mennyt siihen, että mun täytyisi olla toisenlainen. Tämä on muuten yhden julkaistun artikkelimme otsikkositaatti. En varmaan ansaitsis elää tässä maapallolla, kun en jotenkin nyt ole semmonen kuin pitäisi. Nämä on aika ajatuksia herättäviä sitaatteja elävästä elämästä herkkyyden kokemuksiin liittyen. Ja olen ajatellut niin, että ehkäpä tämä tutkimus, jota olen tehnyt, voisi olla tietyllä tavalla myös tämmöinen kannanotto sen ihmisyyden ja inhimillisyyden puolesta. Ja haluan kutsua teidät kaikki tarkastelemaan ihan kriittisestikin niitä normeja ja ihanteita, joita täällä ylläpidetään. Et jos on semmoinen oma tunne riittämättömyydestä, vaikkapa siellä työelämässä, niin tuleeko se sieltä sisältäpäin se tunne vai kenties jostain ulkopuolelta ja kenen ehdoilla me oikeastaan toimimme. Inhimillisyyteen kuuluu tämä moninaisuus. Mehän ollaan kaikki omanlaisiamme, jokainen meistä. Ja siihen perustaen haluan todeta, että ympäristöjen muokkaaminen sellaisiksi, että ne tukevat kaikenlaisia ihmisiä, myös herkkiä, ei ole erityisjärjestely, vaan se on osa kestävää hyvinvointia ja sosiaalista oikeudenmukaisuutta. Eli minä olen sitä mieltä, että tämmöisiä yksilöllisiä herkkyyseroja pitäisi luontevasti käsitellä osana moninaisuutta. En tiedä, voi olla. Ehkä tuon moninaisuussanan käyttöön saattaa liittyä tiettyjä stereotypioita tai jonkinlaisia ennakko-oletuksia siitä, että ketä se moninaisuuden teema oikeastaan koskettaa. Mutta jos näin on, niin minun mielestä niitä käsityksiä moninaisuudesta pitäisi siinä tapauksessa laajentaa. Tämä moninaisuuden huomioiminen kuitenkin on sosiaalisen oikeudenmukaisuuden ja kestävän hyvinvoinnin mukaista. Ja moninaisuutta huomioimalla me voidaan vaikuttaa moniin asioihin, vaikkapa ehkäisemään sitä syrjäytymistä tai työttömyyttä ja monia muita hyvinvoinnin haasteita. Ja yhtä lailla tällöin voidaan löytää ja tukea niitä moninaisuuteen liittyviä vahvuuksia ja potentiaalia, joka ehkä muuten jäisi huomaamatta. Herkkyyteenkin liittyy monenlaisia vahvuuksia, joihin itse asiassa palataan hetkisen päästä. Mutta ihan heitän pohdittavaksi kysymyksen, johon halutessaan voi sitten vaikka siellä chatin puolella kommentoida ja toki täälläkin paikan päällä saa kommentoida, mutta ihan pohdittavaksi nyt ainakin tämmöinen kysymys, mitä normia tai ihannetta työyhteisönne voisi tarkastella kriittisesti? Tuleeko heti mieleen joku semmoinen asia, jota ehkä olisi syytä tarkastella kriittisesti? Ja onko tähän mennessä kerrottu, ehkä herättänyt jotakin ajatuksia tuon kysymyksen suhteen? Ehkä voidaan palata näihinkin sitten lopuksi vielä paremmin, jos sieltä lähtee kommentteja tulemaan. Herkkyydestä ja vuorovaikutussuhteista haluaisin kertoa jotakin. Eli minun tutkimustulosten mukaan se kokemus omasta herkkyydestä määrittyy suhteessa toisiin. Eli se on jotakin, mikä tapahtuu siellä ihmisten välisessä kanssakäymisessä ja vuorovaikutussuhteissa. Onko esimerkiksi saatu tukea sille omaan toiminnan tavalle? Vai onko niin, että sitä omaa herkkyyttä on ehkä jollain tavalla jouduttu ja opittu piilottelemaan?
niiden omien aiempien elämänkokemusten perusteella. Onko sille omalle olemisen tavalle siis saatu sieltä ympäristöstä tukea? Ja tämä pätee siis luonnollisesti myös niissä työelämän ympäristöissä. Ja siis ihan yksinkertaisesti näin, että jos yksilö on saanut sitä tukea, niin silloinhan on toki paremmat mahdollisuudet selviytyä ja menestyä siellä toimintaympäristössä. Mutta jos niihin yksilön tarpeisiin ei vastata, niin silloinhan on seurauksena niitä haasteita. Ja herkkyyden kokemukset tosiaan konkretisoituu siellä sosiaalisissa suhteissa ja vuorovaikutuksessa. Miltä kuulostaa vaikkapa tämmöinen sanonta, josta tietysti toivoisi, että tämä ei nyt enää ehkä olisi ihan tätä päivää, mutta monet on varmaan tämmöisen kuullut, kun pojat ei itke. Tai että lapselle sanotaan, että älä nyt itke, älä ole niin herkkä. Tai se, että kollegalle sanotaan, että ei saa olla noin herkkä, että nyt on kyllä syytä kovettaa itsensä. Ja huomaatte, että näissä on tietty vivahde ja vaatimus siitä, että pitäisi olla itse asiassa toisenlainen kuin on. Ja ongelmanahan tässä on se, että jos ainoastaan tietyn tyyppiset ihmiset saa määritellä sen niin sanotun oikeanlaisen olemisen tavan ja normit, niin se on ongelma. Ja toki myös se, että jos me aktiivisesti pyritään olemaan tietynlaisia ja muuttamaan itseämme, ja meillä on se tietty ihanne, johon me ihan kaikki halutaan palavasti pyrkiä, niin silloinhan meiltä katoaa se moninaisuus ja se moninainen potentiaali. Ja tämähän ei ole siis ainoastaan yksilön ongelma, vaan kyllähän tämän tulisi olla myös yhteisöjen ja yhteiskunnan asia. Se ei ole jotakin, joka on yksilön vastuulla ainoastaan, tai sen ei tulisi olla sellaista. Tässä on vielä tämmöinen nelikenttäkuvio sieltä tutkimuksesta, niin näytän tämän nyt tässä kohti pikaisesti, ja tähän voitaisiin palata vielä tuonnempana, jos meillä aikaa jää. Eli tämä nyt näyttää, että kun on yksilöllä mahdollisuus toimia omassa ympäristössään siten, että hän saa sen riittävän tuen sieltä ympäristöstään toisilta ihmisiltä ja näin, niin silloin mahdollistuu se kuulumisen tunne ja se elämän merkityksellisyyden tunne tuolla oikealla ylhäällä. Siellä on tuo kuuluminen ja merkityksellisyys, ja tässä on vielä muitakin ulottuvuuksia, mutta voitaisiin palata tähän vielä sitten tuonnempana tarkemmin. Ja tuosta moninaisuudesta olen jo moneen otteeseen puhunut ja vieläkin haluan sitä puhua, koska se on vaan näin, että kaikki asiat ei tule siinä valtavirrassa esille. Ja on tämmöisiä hyvin hienovaraisiakin vivahteita, jotka jää ehkä huomioimatta. Ja jos me ei tunnisteta moninaisuutta, niin silloin myös tämä moninaisuuteen kytkeytyvien vahvuuksien tunnistaminen jää sitten varjoihin. Mutta sen haluan sanoa, että on tosi tärkeää kuitenkin välttää niitä stereotyyppisiä käsityksiä siitä, että minkälaista toimintaa me arvellaan, niin kuin mitä me ajatellaan, että minkälainen toiminta voisi sopia jollekin tietylle kohderyhmälle tai tietynlaisia piirteitä olla omaaville henkilöille. Eli on oltava varovainen näiden stereotyyppisten käsitysten kanssa myös, mitä tulee herkkyyteen. Yksilö määrittelee aina sitten loppupeleissä itse, että minkälaista toimintaa ja toimintaympäristöä hän sitten itse itsellensä pitää hyödyllisenä ja tärkeänä. Ja näitä keskeisiä tutkimushavaintoja vähän niin kuin kertauksena tuosta, mitä äskettäin puhuin, tämmöisessä tiiviimmässä muodossa vielä. Eli se oma kokemus määrittyy suhteessa toisiin. Ja sitten se ympäristön tuki on ihan tosi tärkeää, koska silloin meillä on ne edellytykset siihen kasvuun ja kehitykseen, toimijuuteen ja hyvinvointiin paljon paremmat. Ja tuen puute on sitten niitä haasteita ja kuormituksia. Ja tietyn mallin mukaiseen ihanteeseen pyrkiminen voi estää sen moninaisen potentiaalin vapautumisen. Tämä on minusta ihan tosi tärkeä asia.
näennäisesti samankaltaiset lähtökohdat, mutta silti voi olla mahdollisesti hyvinkin erilaiset ja moninaiset kokemukset ihmisille. Vältetään niitä stereotyyppisiä käsityksiä siitä, minkä me ajatellaan olevan niin sanotusti sopivaa toimintaa tai sopiva ympäristö tietylle ihmisryhmälle. Ja yksilö määrittelee sitten itse sen, että mikä on hänelle merkityksellistä. No sitten tämä työelämä näkökulma vielä tarkempaan tarkasteluun. Mikä oli ja totta kai on edelleen aika shokeeraavaa, niin siellä tutkimusaineistossa tämä herkkyys näiden osallistujien kokemusten perusteella näyttäytyi marginaalisena ominaisuutena suhteessa valtavirtaan. Ja herkkyyden ei koettu vastaavan normi-ihanteeseen. Minä oli jollakin tavalla erilainen tai semmoinen joukkoon sopimaton. Oli tunne, että ei kuulu joukkoon, on jollakin tavalla ulkopuolinen tai osaton. Ja toiset edusti jonkunnäköistä ihannetta tai ehkä valtavirtaa, jota sitten ulkopuolelta tarkasteltiin. Ja näihin herkkyyden kokemuksiin liittyi tämmöinen eri elämänvaiheesta toiseen seuraava erillisyyden ja erilaisuuden, jopa viallisuuden ja vääränlaisuuden tunne. En sano, että aina olisi näin ollut, mutta hyvin usein. Ja se mekanismi tuntui olevan se, että tämä tunne seurasi elämänvaiheesta toiseen, koska ne omat yksilölliset tarpeet ja oman tyylinen tapa toimia tuntui jollain tavalla rajautuvan sinne yleisten normiodotusten ulkopuolelle. Ja tästä syystä johtuen se oma herkkyys mieluummin pyrittiin piilottamaan, kun että näytettäisiin se toisille avoimesti. Ja tämä on toki luonnollista, koska sitä omaa haavoittuvuutta halutaan suojella. Mutta toki näissä tuloksissa näkyy se herkkyyden kokemusten yhteys alttiuteen työssä kuormittumiselle myös muilla tavoin. Eli nämä kuormitustekijät liittyvät sinne ihan työympäristön fyysisiin olosuhteisiin, toki myös psyykkisiin ja sosiaalisiin tekijöihin ja sitten työn tekemisen tapoihin. Eli tiivistetysti sanoen näiden herkkyyden kokemusten ja sitten tämän nykyyhteiskunnan vaatimusten väliltä löytyi tämmöinen ristiriita, jota on todella vaikeaan tuntusta ohittaa. Se on niin pysäyttävä asia. Ja keskeinen havainto oli se, että yksilön ja ympäristön tämmöinen yhteensopimattomuus, jos tuntuu, että ei oikein sovi siihen omaan ympäristöönsä eikä pysty siellä toimimaan sen oman potentiaalin mukaisella tavalla, niin sehän sitten tarkoittaa sitä, että se jollain tavalla supistaa sitä toimijuutta. Ei pysty toimimaan täydellä kapasiteetilla. Ja jos näitä ympäristön olosuhteita ja vaikutustekijöitä ei huomioida riittävästi, niin sehän tarkoittaa sitä, että sitten siellä kyseisissä olosuhteissa menestyvät vain tietyn tyyppiset ihmiset. Ja tällöin on mahdollista, että se herkkyyteen liittyvä potentiaali jääkin hyödyntämättä. Eli aika pysäyttäviä oli nämä tutkimustulokset, erityisesti nyt tuohon työelämäkontekstiin liittyen. No, mikä se valtavirta sitten oli, jonka varjoihin tuo herkkyys tuntui jäävän? Ja minkälaisia ihanteita siihen sitten liittyi? Näitähän sieltä tutkimuksesta pystyttiin tunnistamaan. Ja näitä ihanteita ja normikäsityksiä oli tämmöinen kovuuden tai vahvuuden ihanne, ja sitten tämä ekstroversion ihanne ja suorittaja-ihanne ja tietyt asiat, jotka liittyy näihin sukupuolistereotypioihin. Ja tämmöinen kovuuden ja vahvuuden ihanne tuli siitä, että se semmoinen tietynlainen kovuus miellettiin hyödylliseksi ominaisuudeksi työelämässä siinä mielessä, että sen ajateltiin auttavan kestämään sitä painetta ja kuormitusta ja varmistavan sen toimintakyvyn säilyminen. Ja tämmöinen ajatus suorittajasta
ihanteellisesta sellaisesta, niin liittyy toki tämmöiseen sopeutuvaiseen puurtajaan. Mutta sitten tämä herkkyys, se sitten näiden kokemusten myötä, jotka siis oli tämmöisiä ihan niin kuin vuorovaikutuksessa syntyneitä kokemuksia eri konteksteissa, niin se herkkyys sitten rinnastui ehkä sellaiseen heikkouteen. Siitä oli ehkä saatu vähän semmoista palautetta, joka oli koettu ikäväksi sitä omasta olemisen tavasta tai vaikka tunteiden näyttämisestä. Ja näin ollen sitä herkkyyttä sitten oli opeteltu vähän ehkä piilottamaan, että sitä ei niin avoimesti haluttu näyttää. Ja etenkään miehillä tämä herkkyyden ilmaiseminen ei koettu olevan kulttuurisesti hyväksyttävää. Mutta eipä sitä välttämättä haluttu tuoda esille myöskään naisena. Ja nyt jos puhutaan näistä työelämän ympäristöistä, niin etenkin tämmöisillä aloilla, joissa se maskuliinisuus ehkä korostuu, tai sitten työelämän kilpailutilanteissa tai tilanteissa, joissa vaikkapa täytyy jollain tavalla niin sanottu vahva johtaja, niin silloin sitä herkkyyttä pyrittiin piilottamaan. Mutta olipa se syy mikä tahansa, niin tämmöisten normi-ihanteiden ulkopuolelle jääminen toki sitten tuotti sitä semmoista riittämättömyyden tunnetta ja painetta muuttaa itseänsä toisenlaiseksi kuin on. Ja minun mielestä aika koskettavaa ja myöskin surullista oli se, että kuinka moni tuntui miettivän itsekseen sitä, että olen varmaan ainoa, joka tällä tavalla ajattelee tai kokee näitä asioita. Koska tästähän ei voinut tulla jaettua kokemusta silloin, kun siitä ei puhuttu. Eikä sitä voi tulla, jos siitä ei puhuta. Että hei, mulla on myös tämmöisiä ajatuksia ja kokemuksia. Mutta kyllähän se on näin, että siitä omasta haavoittuvuudesta voi olla vaikeaa toisille puhua, etenkin silloin, kun on pelko vaikkapa siitä, että tulee väärin ymmärretyksi, tai että joutuisi jollain tavalla naurunalaiseksi tai pilkan kohteeksi, tai on pelko siitä, että vaikuttaisi jotenkin heikolta. Mutta onhan siihen herkkyyteen liitettävissä niitä vahvuuksiakin, ihan roppakaupalla. Paljon myönteisiä ominaisuuksia ja vahvuuksia. Tässä on tämmöinen esimerkkilista näistä asioista. Siellä on myötätuntoisuutta, empatiakykyä, sosiaalisia taitoja, vuorovaikutustaitoja, tunnollisuutta, luovuutta, kykyä tutkia asioita, kykyä havainnoida ympäristöä ja asettua toisen asemaan. Sitten on nämä voimakkaat aisti- ja tunnekokemukset, jotka rikastavat elämää ja niihin kytkeytyvä mielikuvitus ja luovuus. Ja tuo luovuus tämmöisen niin kuin myös ajattelun näkökulmasta, ei ainoastaan tämmöisen esteettisyyden näkökulmasta. Sitten on joustavan ja syvällisen ajattelun taito ja idearikkaus, kyky hahmottaa kokonaisuuksia, mutta toisaalta myös kiinnittää huomiota yksityiskohtiin. Ja tämä tunneherkkyys ja inhimillisyyden ymmärrys. Ja näähän on melkoisen tärkeitä asioita. Kaikkea lienee mahdoton edes listata, mutta tämmöisiä hienoja asioita ja vahvuuksia kuitenkin on liitettävissä siihen herkkyyteen, noin niin kuin esimerkiksi. Mutta kuten tuossa aiemmin kerroin, niin samanaikaisesti tämä herkkyys koetaan tarpeelliseksi piilottaa oman itsensä suojelemiseksi, koska sitä ei koeta arvostettavan. Ja minusta tämä on aika huolestuttava yhtälö, vai mitä mieltä ootte? Ja tässä on taas tämmöinen pohdintakysymys, että mitä tämmöinen herkkyyden tukahduttaminen tarkoittaisikaan ihmisyydelle, jos nämä vahvuudet tukahdutettaisiin meiltä pois. Miten sitten kävisi? Jatketaan vielä näistä vahvuuksista. Sitä vahvuuspuhetta, kun sieltä tutkimusaineistosta myös löytyi, ja sehän keskittyi nyt sitten näihin herkkyyden myönteisiin puoliin ja vahvuuksiin, asioihin, jotka koettiin itsellä herkkyyden ansiosta vahvuuksiksi. Esimerkiksi vaikka se kyky asettua toisen asemaan tai luovuus
Mielikuvitus tuli myös hyvin usein, tämmöinen rikas sisäinen maailma. Ja sitten tietenkin nämä kohtaamisen taidot tuli toistuvasti esille. Mutta tätä vahvuuspuhetta tuli esille erityisesti silloin, kun sillä henkilöllä oli ollut elämässään mahdollisuus tehdä vaikkapa itselle suotuisia alavalintoja, ja kun hänellä oli mahdollisuus vaikuttaa siihen omaan työn kuvaan. Ja näähän on myös työhyvinvointia lisääviä ja kannattelevia tekijöitä. Eli taas me palataan siihen, keskiössä on kokemus siitä, että onko yksilö saanut tukea sille omalle tavallensa olla olemassa ja toimia siinä osana sitä hänen yhteisöä. Ja tuli esille myös se, että tämmöisestä itsetuntemuksesta oli hyötyä. Tiedostettiin, että mitkä piirteet nyt on siihen herkkyyteen liittyviä, ja siitä näytti olevan hyötyä, koska tämmöisen tietämyksen avulla oli mahdollista jäsennellä niitä omia kokemuksia, mutta myös sanottaa niitä toisille. On mahdollisuus sanottaa näitä, kun on tämmöisen ominaisuuden itsessään tunnistanut ja löytänyt. Ja vielä olen koonnut tämmöisiä keskeisiä tutkimushavaintoja nyt tästä herkkyydestä työelämässä. Tässä on nyt kertauksena vielä tiivistetysti siitä, mistä puhuin. Eli tämä herkkyys valitettavasti koettiin normi-ihanteiden ulkopuolisena. Minä, erilainen, toiset, valtavirtaa. Ja sitten sieltä löytyi näitä kulttuurisia ihannekuvia, jotka liittyivät siihen kovuuteen, vahvuuteen, ekstroversioon, suorittaja-ihanteisiin. Ja se paine herkkyyden tukahduttamiseksi, koska sitä omaa haavoittuvuutta ei haluttu näyttää. Haluttiin suojata itseä. Ja tämä paine muuttaa itseänsä toisenlaiseksi. Ja nämä herkkyyteen liittyvät kuormitustekijät oli näitä fyysisiä, psyykkisiä, sosiaalisia olosuhteita ja työn tekemisen tapoja hyvin usein. Vahvuutena se herkkyys ja voimavarana näyttäytyi silloin, kun yksilö sai tukea omalle olemisen tavalleen. Ja sitten olisi taas vuorossa tämmöinen päivän polttava kysymys. Mitä me voitaisiin tehdä, että me voitaisiin saavuttaa edes jonkun verran inhimillisempi työelämä ja saataisiin ehkä vähän toisenlaisiakin kokemuksia kuin mitä ne sitaatit kertoi, mitä tuossa aiemmin luettiin. Tämän oman tutkimuksen pohjalta olen täältä nostanut tiettyjä pointteja. Ja se on ihan tosi merkittävä kannatteleva tekijä, jos siellä on vaikka edes se yksikin ihminen. Puhutaanpa nyt työympäristöstä tai mistä tahansa muusta ympäristöstä. Jos siellä on edes se yksi, jolle ei tarvitse selitellä sitä omaa kokemusmaailmaa tai omaa olemisen tapaa. Tämmöinen yhteenkuuluvuus ja yhteisyys on oikeastaan kaiken perusta. Ja sitten tämä moninaisuuteen kytkeytyvien vahvuuksien tunnistaminen. Ja kuten sanoin, jos on tarvetta laajentaa käsityksiä moninaisuudesta, niin se olisi syytä tehdä. Siten, että myös yksilöllistä herkkyyttä voitaisiin luontevasti käsitellä osana moninaisuutta. Siten, että siitä jopa puhuttaisiin tämmöisenä yleisenä asiana, ei tiettynä marginaalisena tai tietyille ihmisryhmille kuuluvana. No sitten on nämä toimijuuden esteiden purkamiset, eli ensin täytyisi tunnistaa, että mitä ne esteet kenenkin kohdalla itse asiassa on. Arvoja täytyisi tarkastella, onko nämä toimintatavat ja arvot nyt sellaisia, joiden takana voin seisoa. Ja sitten toimintaympäristön olosuhteet. Ihan tosi tärkeä asia. Onko ne olosuhteet sellaiset, että siellä pystyn olemaan ja jaksan olla. Ja muuten se, että tietyt toimintatavat on vakiintuneita, ei tietenkään tarkoita sitä, että ne olisi hyviä tai hyvinvoinnin näkökulmasta hyödyllisiä. Luottamuksellinen ja turvallinen ilmapiiri on asia, jota ei varmaan tässäkään yhteydessä voi korostaa liikaa. Ja sitten ihan tämä tämmöinen empatian osoittaminen ja reflektoiva kuuntelu. Ja nyt vielä näytän pikaisesti tätä kuvaa uusiksi. Eli tämä nyt näyttää,
että vaikka niin kun nämä mahdollisuudet toimia olisi kapeat, ei olisi paljon mahdollisuuksia toimia, eikä niitä valinnan mahdollisuuksia itsellä, niin jos silti saa sitä tukea joltakin, vaikka edes sopivasti siltä yhdeltä henkilöltä, niin silloin olisi mahdollista säilyttää se toiveikkuus, eli tuolla oikealla alhaalla. Ja tämä kuvio perustuu siis niihin minun tutkimustuloksiin. Mutta sitten jos meillä on ihan kaikki mahdollista, jos meillä on laajat toimintamahdollisuudet ja me koetaan, että meillä on mistä valita niin sanotusti. Mutta sitten jos meillä puuttuu kuitenkin se tuki sieltä, niin silloin olisi tuo vasen yläkulma, eli se kuormittumisen näkökulma alkaa siellä nostaa päätänsä. Ja sitten jos meillä on vähän mahdollisuuksia elämässä ja se tuki puuttuu kokonaan, niin se olisi tuolla vasemmalla alhaalla. Siitähän sitten seuraa tämmöistä pysäyttävää ulkopuolisuutta ja merkityksettömyyttä ja myös ihan tämmöistä lamaantumista. Ja millä sanoilla nyt voisi sitten kuvailla tämmöistä sosiaalisen vuorovaikutuksen kautta toteutuvaa tukea? Tässä on asioita, joita ihan meistä jokainen voi omalta osalta toteuttaa, ja nämä asiat on herkkyyden kokemuksissa tunnistettu erityisen tärkeiksi. Eli ihan tämä tämmöinen sosiaalinen hyväksyntä ja toisen ihmisen kunnioittaminen ja arvostaminen. Ihan tuolla tutkimusaineistossa puhuttiin jopa tämmöisestä olemassaolon oikeutuksesta. Onko minulla oikeus olla olemassa tällaisena kuin minä olen, tai onko minulla oikeus olla tässä toimintaympäristössä tällaisena kuin olen. Ja tämä on ehkä sellainen asia, että uskon, että monilla ihmisillä on tästä kokemuksia, mutta tästä ei ehkä niinkään puhuta. No sitten on tämä tunnustetuksi tuleminen, eli se, että saa sitä myönteistä palautetta ja tunnustusta toisilta ja tulee nähdyksi. Ja sitten se, että meillä on se yhteisyys siinä tekemisessä. Ja ne arvot on linjassa sen asian kanssa, jota ollaan tekemässä. Ja kun se ihminen kokee, että hänen toiminnalla ja hänellä itsellänsä on joku tarkoitus ja merkitys, niin silloin sitä potentiaaliakin pääsee vapautumaan. En malttanut ottaa näitä toimintamahdollisuuksia tähän, eli jos mietitään yleisesti tämmöistä hyvää elämää ja vaikkapa hyvää työelämää, niin me voidaan jäsennellä sitä tämmöisen 10 inhimillisen toimintamahdollisuuden avulla. Viittaan tässä tämmöiseen Martha Nussbaumin toimintamahdollisuuksien jäsennykseen, jonka näette tässä dialla. Ja käytin tätä jäsennystä runkona myös oman tutkimusaineiston analysoinnissa. Eli tässä on 10 tämmöistä toimintamahdollisuutta, joiden olemassaolo itse asiassa määrittää sitä koettua hyvinvointia ihan jo sillä, että ne on olemassa, vaikka se ihminen ei niitä päättäisikään hyödyntää. Hän itse päättää, että päättääkö hyödyntää vai olla hyödyntämättä, mutta siihen elämään tulee merkityksellisyyttä silloin, kun on se vapaus tehdä niitä valintoja ja kyky toimia. Ja tuolla aiemmissa esimerkkeissä tuli vaikkapa se omaan työn muotoilu ja omaan työhön vaikuttaminen ja työolosuhteisiin vaikuttaminen. Esimerkiksi etätyö on sellainen, josta paljon tässä kontekstissa puhutaan nykyisin. Onko mahdollisuus valita? Kuitenkin tämä ympäristö, sen olosuhteet ja yksilön ominaisuudet, esim. Herkkyys, vaikuttaa siihen, että miten se yksilö pystyy näitä mahdollisuuksia, joita tällä dialla on lueteltu, hyödyntämään vai pystyykö. Ja nyt haluan tässä vielä muutaman toimintamahdollisuuden näistä, en kaikkia käy läpi, mutta muutaman nostan esille, jotka on mielestäni kiinnostavia myös sitä työelämän näkökulmasta. No tuossa aiemmin taisin sanoa jotenkin niin, että se yhteenkuuluvuus on kaiken perusta. Ja se on itse asiassa tämän Martha Nussbaumin mukaan myös kaikkia näitä 10 toimintamahdollisuutta läpäisevä asia. Ja siltähän se näytti myös siellä minun tutkimusaineistossa. Eli kaiken perustana on itse asiassa se, että onko mahdollisuus elää yhdessä toisten kanssa kunnioittavasti ja samanarvoisesti. Ja esimerkiksi se työympäristö tai työyhteisö
voi tukahduttaa tai tukea näitä yhteenkuuluvuuden tunteita, mutta se kuulumisen tunne ja hyväksytyksi tuleminen olisi ihan ensiarvoisen tärkeää. Mutta sitten mikä tätä rapauttaa, niin on juurikin vaikka nämä yhteiskunnalliset ihanteet, jotka jääkin tämmöisiksi saavuttamattomiksi. Ja sitten ihan tämmöinen turvattomuuden tunne ja se, että ei saa toisilta sitä kannustusta ja tukea. Ja ne ristiriidat ympäristön normi-odotusten kanssa. Ja tätä halusin havainnollistaa ja poimin vielä tuolta aineistosta tämmöisen sitaatin, joka viittaa minun mielestä aika lailla perustavanlaatuisesti siihen olemassaolon oikeutukseen, josta oli puhetta. Aika paljon on tullut sellaista kommenttia, että ei ole normaalia käyttäytyä tuolleen tai että et ole normaali. Niin tässä porukassa kukaan ei sano, että sä et ole normaali. Ja sillähän on ihan todella iso merkitys ja tämmöiset asiat on todellakin hyvin monille meistä ihan ajankohtaisia ja se tunne siitä epänormaaliudesta on läsnä, vaikka ei sinänsä olisi mitään sellaista, mikä näkyisi välttämättä ulkopuolelle tai mitä toiset vois arvata. No sitten nämä tunteet. Tämä on toinen kiinnostava esimerkki ja tosi tärkeä asia myös herkkyyden näkökulmasta ja tunteista työelämässä ehkä puhutaan hieman enemmän nykyisin kuin aiemmin. Ja onhan se niin, että se työympäristö voi tukea tai tukahduttaa sitä tunteiden ilmaisun mahdollisuutta. Ja yksilöhän tietysti mukauttaa sitä käytöstänsä sen perusteella, että minkälaista palautetta hän saa. Et jos sitä herkkyyden näyttämistä ei pidetä sosiaalisesti kannattavana, niin silloin sen paljastavat tunnereaktiot pyritään piilottamaan itsensä suojaamiseksi. Esimerkiksi itkun näyttäminen avoimesti ei välttämättä ole niin helppoa. Mutta meillä tulisi olla mahdollisuus kokea ja osoittaa niitä tunteita. Ja me tarvitaan niitä tunnetietoja ja taitoja ja sitä tunteiden sallimista ja mahdollisuutta niiden ilmaisemiseen ja tunnekokemuksia ja elämyksiä. Mutta sitten voi olla esimerkiksi kulttuurisia normeja, jotka rajoittaa sitä meidän tunneilmaisua tietyllä tavalla. Voiko esimerkiksi töissä itkeä, mitä siitä tapahtuu, täytyykö mennä vessaan itkemään. Ja jälleen aineistoesimerkki. Olen näiden tunteiden kanssa joutunut painimaan, että en tuntisi niin paljon, kun se tuottaa niin paljon tuskaa ja vaikeuksia elämässä. Eli olisiko elämä helpompaa, jos ei tuntisi niin paljon? Ja jos, niin miksi? Miksi näin? Nyt ei vaihu meidän dia. Noin. Sitten olisi nämä aistit, mielikuvitus ja ajattelu tässä vielä mulla nostona, koska tämä on ihan siis yksi hyvän elämän kannalta tosi perustavanlaatuinen toimintamahdollisuus ja asia, joka tulisi olla olemassa. Ja aineiston perusteella tätä vahvistaa arjen estetiikka ja luova ajattelu, mahdollisuus siihen semmoiseen syvällisyyteen ja pohdiskelevuuteen ja kohtaamisten kokonaisvaltaisuus ja harmoninen ympäristö ja toki taide ja kulttuuri myös. Mutta sitten jos siellä vaikka työympäristössä on niitä häiritseviä aistiärsykkeitä, esimerkiksi ääniä tai tuoksuja, valaistus, häiritsevä lämpötila, niin se sitten taas nakertaa tämän toimintamahdollisuuden toteutumista. Ja taas aika pysäyttävä aineistositaatti. Aisti ja tunneherkkyys tuntuivat virheellisiltä ominaisuuksilta. Minulla oli olo, että nykypäivän työelämää ei ole tarkoitettu minun kaltaisiani varten. Eli todella iso merkitys on niillä olosuhteilla. Ja varsin perustavanlaatuisesta kokemuksesta on kyse, jos se ympäristö ei olekaan aistiesteet. No sitten vielä tämä käsitys hyvästä elämästä. Tämä on nyt viimeinen näistä minun nostoista, joita noista toimintamahdollisuuksista
teen, koska tähän liittyy myös se mahdollisuus sen oman ympäristön hallintaan, esimerkiksi ne työolosuhteet. Ja kyllähän tässäkin on eduksi se, jos on sitä itsetuntemusta ja tietoutta herkkyydestä, että sitä voi sitten sanottaa paitsi itselleen, niin myös muille, ja niitä omia tarpeita pystyy paremmin sanottamaan. Toki myös se itsemyötätunnon näkökulma, itsensä hyväksyminen, ja näihin liittyy taas se arvotietoisuus ja mahdollisuus myös sit hyödyntää sitä omaa potentiaalia ja osaamista. Tuleeko ne omat vahvuudet hyödynnetyksi? Ja tämä tämmöinen tietoisuuden lisääntyminen omasta herkkyydestä vaikuttaa toki myös siihen yksilön käsitykseen omasta itsestään. Eli sitä monet toi esille, että aiemmin ei ehkä ollut sitä tietämystä eikä niitä sanoja, mutta sitten kun vaikka tätä tietokirjallisuutta on menneinä vuosina alkanut tulla enemmän, niin on sen kautta sitten löytänyt niitä sanoja ilmiölle ja asialle, jonka myös kokee omakseen. Ja tähän liittyen tämä aineistositaatti. En olekaan outo, sairas, viallinen, vääränlainen, erilainen, ulkopuolinen. Eli on löytynyt niitä selityksiä ja jäsentelyn mahdollisuuksia. Ja nyt nämä asiat, joita tässä kerroin, nämä vahvistavat tekijät tiettyihin toimintamahdollisuuksiin liittyen ja tukahduttavat tekijät, ei toki ole tyhjentävä listaus, vaan ihan tämmöisiä esimerkkejä siitä, joita on tutkimuksen avulla saanut selville ja jotka on erityisen merkittäviä olleet näissä herkkyyden kokemuksissa ja joihin olisi syytä kiinnittää huomiota, erityistä huomiota myös siellä työympäristöissä. Ja nyt en tiedä, onko meillä aikaa keskustelulle, mutta haluaisin vielä ennen loppusanoja vähän kysellä, että mikä voisi olla yksi sellainen asia, jonka voisi tehdä ehkä herkkyyden vaalimiseksi omasta näkökulmasta tai roolista käsin jo heti, vaikkapa nyt heti tai tänään tai huomenna tai kenties pidemmällä tähtäimellä. Tai olisiko jotakin muita ajatuksia ja kommentteja tai jotakin palautetta. Mulla on tuossa vielä pienet loppusanat tulossa. Te näette nyt tässä tämmöisen tutkimusrunoon, joka on itse asiassa tiivistetty versio ihan sen takia, koska tähän dialle ei mahtunut se kokonainen pitkä versio. Se kokonainen versio löytyy minun väitöskirjasta ja sieltä pääsette sen katsomaan ja olen sen koostanut siis osallistujien kertoman perusteella tutkimusaineistosta. Ja en tätä lue tässä kokonaan, mutta luen tuon viimeisen säkeistön ääneen toiveena, että tämä olisi yhteinen asia, että ymmärrettäisiin, että ihminen on tosi inhimillinen, ei tarvitse olla mitään muuta kuin ihminen, ihan tavallinen ja hyvä. Eli vaikka näihin herkkyyden kokemuksiin nyt tämän minun tutkimuksen perusteella liittyikin se erillisyyden tunne, niin muistetaan se, että kun sieltä saadaan sitä tukea ja tilaa ja arvostavaa kohtaamista, niin silloin on se vapautuminen mahdollista ja oman kapasiteetin täys hyödyntäminen. Ja toivon, että tämä otetaan yhteiseksi asiaksi ja ilmeisesti se on jo otettukin kaikesta päätellen ja kiitos siitä teille jokaiselle ja päästään näissä asioissa eteenpäin ja rakennetaan niitä toimintaympäristöjä, joissa jokaisella on se mahdollisuus tulla näkyväksi, nähdyksi ja kuulluksi ja mahdollisuus toimia omalla tavalla. Ja toivon, että tämä luento antoi ideoita ja ajatuksia, ajatteluaineksia ainakin teille. Ja kyllähän nämä tutkimukset jatkuu tästä edelleen ja tuun sitten niistä kyllä tiedottamaan.